No niin, morjesta vaan kaikille. Mun nimi on Leinonen ja nyt olisi taas vuorossa Hitman Bloodmoney Let's Playtä. Tämän kertaisena tehtävänä meillä on Amendment XXV, joku tämmönen, en muista tarkalleen sitä nimeä, mutta Amendment XXV, joku tämmönen, joka tapauksessa on tehtävän nimi, missä me päästään vierailemaan Valkoiseen taloon. Ja Valkoisessa talossa meidän kohtamaan Mark Parsetchi kolmas, joka on salamurhaaja, niin kuin 4-7kin. Mä en oo hirveän tarkkaan selvitellyt näitä, mitä ne on, mutta joka tapauksessa se on myöskin salamurhaaja. Ja toinen kohde on Daniel Morris, eli siis varapresidentti. Ja mun ymmärtääkseni on näin, että Daniel Morris ja tämä Mark Parsetchi kolmas suunnittelee presidentin murhaa, että varapresidentti pääsisi pääpresidentiksi. Eli ne on meidän tämänkertaisena kohteena. Ja mitä aseita me otetaan tehtävään mukaan? Mitä aseita 4-7 tarvii? Silver Baller. That's it. Valitaan, mutta Silver Baller muuta me ei tarvita. Ja eiköhän mennä pidemmittä puheita tehtävään. No niin, ja nyt kun päästään tehtävään, niin juostaan ihan suoraan näistä ensimmäisestä ovista vasemmalle sisälle, uudestaan vasemmalle, pistetään ovi kiinni, heitetään pommi tänne nurkkaukseen ja hommataan meille valeasu. Ja mitäs tää tapahtuu? Sehän on itsestään selvä. Avataan ovi, niin... Anteeks? No niin. Anteeks! Herra. No. Avataan ovi, niin tää vartija huomaa pommin. Ja sehän on ihan itsestäänselvä, mitä me tehdään, kun vartija huomaa pommi. Okei, ehkä mä vähän jekutin teitä. Mitä me todellisuudessa tehdään, kun tuo vartija huomaa tuo pommin ja menee hakee sitä? Me hiivitään yksinkertaisesti sen taakki ja pistetään nukutuspiikki tai ihan sama pistoli voidaan ottaa ihmiskilveksi ja tainutetaan se joka tapauksessa. Ja näin me saadaan saman tien meille valeasu, millä me päästään aika pitkälle taas tosta Sweet Marine. Napataan toi meidän pommi vielä mukaan, ei jätetä sitä tänne lojumaan. Ja sitten katsellaan tosta avaimen reiästä, kun toi rouva on mennyt ohitte, niin mennään come on! Huomattiinko meidät? Jep. Eikä musta tuntuu, että mulla ei ole kuin yksi vaihtoehto. No niin, katso jos nyt onnistus paremmin. Eli napataan toi valeasu tosiaan tuolta jätkältä. Otetaan meidän miina vielä mukaan. Mennään tsekkailemaan avaimen reiästä. Okei, me varmaan ehditään itse asiassa nyt nopei! Oh. Ja jos me nyt päästäis menee ovesta. Oot sä tosissas, ole nyt jo please hiljaa niinku. Oh, len vittu. Oh. No niin, nyt et toi akka menee ohi, jos se nyt tällä kertaa on. Ei, please, sä et voi olla. Joo. No niin, eli nyt kun meillä on tää valeasu ja me ollaan päästy ulos tuolta kopista, niin mennään suoraan metallinpaljastimista läpi, mistä me voidaan kulkea, koska meillä on tää uniformu. Ja sitten mennään suoraan eteenpäin näistä tuplaovista, niiden jälkeen suoraan vasemmalle. Ja käydään täältä nappa meille main building keycard, eli tuo avainkortti, millä me päästään ovia availemaan. Ja sitten napataan valvontakameroiden videonauha. Sen jälkeen pois tuolta huoneesta mennään suoraan vasemmalle ja sitten juostaan vissiin aika pitkään eteenpäin. Ainakin tää käytä vaan vielä suoraan. Tää me nyt avataan tuolla avainkortilla, mikä napattiin äsken mukaan. Sitten juostaan tätä käytä vaan sinne, minne se johdattaa meidät sitä yläkertaan. Tuossa on kamera, mistä meidän ei enää tarvitse välittää, koska me napattiin valvontanauhat. Mennään oikealle, sitten tänne vasemmalle. Ja nyt täällä näin, niin mennään tänne viimeisestä ovesta. Ja noi ei saa nähdä, kun me mennään tänne. Meidän pitää tiirikoida tää ovi. Näin. Ovesta sisälle ja... Sitten katsotaan, missä meidän varapresidentti. Siellähän varapresidentti itse meneekin. Eli tässä on meidän ensimmäinen kohteemme ja nyt me voidaan tappaa tää ihan miten me halutaan. Ja mulla edellisessä videossa jäi tää sanomatta, mutta tällä kertaa mä korvaan sen. Ja mä hoidan homman niinku kuuluukin. Tässä on mulkka. Jatka matkaa vaan. En mä tee mitään ihmeellistä, kun mä oon musua takaraivoa. Sä et kuulu mitään. Tiedätkö miksi? Et sä kuulu mitään. Tiedätkö miksi mä oon mun sua takaraivo? Tiedätkö kuka mä oon? Hitman! Kyllä. Ja näin me hoidetaan meidän varapresidentti. Edellisellä kerralla mä en sanonut tuota mahtavaa taikasanaa, kun mä ammuin erästä meidän kohteestamme päähän, mutta nyt
Se on taas. Siinä on varapresidentin vaimo. Se meinas pustaa meidät, mutta älä hätäile, se on vaan sun miehesverta. Ei mitään, sit tommonen ärsyttävä puudeli. Mutta kun me ollaan viety se varapresidentin ruumista. Oh shit, meneekö se kattoo ton? Älä katso. Ei se sinne varmaan katso. Mennään tästä oikealle näistä ovista ja mustasta ovesta ulos. Mitä nytte? En mä usko, että meille mitään tulee. Mut lähdetään jatkaa tänne punaista mattoa pitkin tänne vasemmalle näin. Mennään käytävän päähän tänne ruskeasta pienosta ovesta tänne portaikkoon. Ja taskan kameroista ei tarvitse välittää mitään. Sitten tupla ovet auki. Ja tässä kohtaa kiivetään nopeasti ritillä ylös. Toivottavasti toi ei huomaa, meitä on vartija tuolla. Noni. Ja nyt kun me ollaan täällä, niin mitä me tehdään, niin me pudotetaan pommi tähän. Siihen jätetään. Annetaan sen olla siinä. Ja jatketaan meidän matkaa täällä katolla eteenpäin. Nyt täällä katolla me sitten otetaan meille meidän seuraava valeasu, mikä on siis... Olikohan se toi niinku siis... Mikä tää on? Talonmies. Kyllä, siinä. Ja tässä saattaa olla toinen turvavartija tupakalla tonkaa, mutta jos se on, niin sit pit... Sä vähän ylireagoit. Sä sanoi, että mä tapan noin kaikki ja todellisuudessa mulla on vaan nukutuspiikki kädessä. Aikamoista ylireagoa. Mä olisin vaan nukuttanut ja ottanut sun vaatteet, että mä voisin sun vaatteessa sitten mennä tappaa toisen ihmisen. Sä ylireagoit. Oot sä sitten vähän törkeetä. Luuleeko sä, että mä tapan viattomi, hä? No niin, ja takaisin siitä, mihin jäätiin. Eli jätetään taas pommi tänne taakse näin. Jatketaan täällä katolla eteenpäin. Nappaan meidän seuraavan valeasumme, mikä oli siis se talonmies. Joka meidät huomasi. Ja onko se nyt yksin täällä? What? Miksi siinä onkin nyt toi? Siinä on talonmies. No niin, eli nyt meidän pitää ottaa, että vartija lähtee menee. Mä en tiedä, saisinko mä olla täällä katolla, että mä menen ihan varmuuden vuoksi tänne vähän taaemmaks. Odotetaan, että vartija lähtee pois. Come on, mene nyt. Come on, menny. Huo. Mene nyt. Ketään ei kiinnosta sun olemassaolo. Kiitos. Ja nyt kun tuo vartija lähti menee, niin me voidaan rauhassa käydä nukuttaa tää ystävällinen jätkä, joka sitten lainaa meille tätä meidän... Lainaa meille vaatteitaan ihan kiltisti. Shhh, hyvä poika. No. Näin. Se on siinä. Napataan siltä valeasu. Napataan siltä tuo West Wing Keycard, eli itä... Eiku, onko se länsi? Länsi. Länsisiiven avainkortti. Käytetään sitä tähän oveen. Ja sen länsisiiven avainkortti saa myös siltä varapresidentiltä, mutta mä en ole varma, mä en siltä tainnut ottaa sitä. Niin mä otin sen nyt tästä. Mutta, eli kun me päästiin ovesta eteenpäin, niin juostaa tänne käytävän melkein päähän ja käännetään oikealle. Ja sitten mennään toiselle puolelle huonetta. Kiemurellaan täällä toimisto-osuuksien välissä. Ja täällä toisella puolella huoneessa mennään ovesta, portaat sitten alas. Portaat alas sen jälkeen täältä seuraavaan, eli mennään yhden kerroksen alemmaksi. Ja kun ollaan yhden kerroksen alempana, niin käännetään ovesta vasemmalle, sitten tänne oikealle, sitten tänne vasemmalle. Ja siinä on Oval Office. Ja Oval Officessa on meidän toinen kohteemme, eli Mark Buraja. Kolmas, ei oliks Mark Buraja? Mark, ei ole Mark Buraja, se on joku aikaisemmin. Mark Parchecci kolmas on meidän toinen kohteemme. Se on Oval Officessa, eli mennään sitten sinne. So, you're the famous Mark Parchecci the third. You don't want to kill me, 47. I'm just like you. Our similarities are irrelevant. We're practically brothers. You can't shoot me. I can do whatever I'm paid to. No niin, ja tää Mark Parchecci veti sitten pienen tollasen vähän alhaisen vedon, räjäytti ja lähti juoksemaan karkkoon. Nyt me joudutaan yksinkertaisesti lähteä siihen perään. Eli mennään nyt ihan suoraan vaan näitä. Tässä ei hirveästi tule monia vaihtoehtoja siitä, minne voi mennä. Mutta katsotaan, missä se menee. Tuolla takana se juoksee. Eli... Niin, mä en osaa selostaa tässä näin, minne me mennään. Mennään täältä vasemmalle oikealle tästä ovesta. Täällä on portaat ylös.
Mennään yhdet portaat täältä ylös ja suoraan ovesta eteenpäin ulos. Ja täällä ovesta niin mennään... Jatketaan vieläkin täällä toimistossa kiemurtelua. Tosiaan jos olisit vähän nopeampia kuin minä, niin te näette ton perässä mihin se menee, mutta sillä nyt ei mitään merkitystä. Ja onko se täältä käytävän päästä näin? Ja tää meidän arvoisa herrasmies menee tonne odottelemaan yksinkertaisesti. Me otetaan pieni asetaistelu, mutta koska me ollaan vähän ovelampia, me ei haluta asetaistelua. Me ollaan valmistautunut. Ja näin, tapetaan Mark Parcherci kolmas ihan yksinkertaisesti. Eli jätetään se pommi sinne ja... Et vissiin odottanut tota kusipää, et vai häh? Kaveri ajattelee, että meillä on rehellinen asetaistelu, mutta... Oh well, me tehtiin se vähän nokkelammin. Ja sä voit tietenkin myös... Se voi myös tietenkin ihan vapaasti mennä tappaa pistolilta. Ottaa vaikka sniperi tähän kenttään mukaan. Tai sitten on nyt yksi tapa vielä, minkä mä näytän teille nopeasti. No niin, takas tänne Oval Officen ovelle. Yksi tapa, miten se voi tappaa hieman semmoisella huijausmetodilla, on tässä Oval Officen ovella ottaa pistoli käteen, mennä first person modeen ja sitten mennä Oval Officeen. So, you're the famous Mark Parcherci the third. You don't want to kill me, 47. I'm just like you. Our similarities are irrelevant. We're practically brothers. You can't shoot me. I can do whatever I'm paid to. Ja kun tuo katsenne loppui, me ollaan menty FPS-modessa, niin meillä on semmonen puoli sekuntia aikaa ampua toi kohde ennen kuin tulee edes tota räjähdysanimaatio ja tää meidän jätkä kaatuu. Eli toi on semmonen pieni huijaustapa. Mutta nyt kun se on hoidettu pois alta, niin eiköhän lähetä sitten menee täältä. No niin, ja takas tänne pihalle, minne me tapettiin se alun perin, niin nyt meillä on tehtävässä enää se vaihe, että me lähdetään pois täältä. Eli se nyt ei ole täällä vaan... Koska me nyt tapettiin sen sinne toimistoon suoraan. Mutta tää on se paikka, minne me tapettiin sen räjähteellä. Ja täältä lähdetään takas alas sitä kautta, mistä me tultiin tänne ylöskin. Mennään suoraan tästä, koukataan taakse, tupla ovista lävitte. Ja nyt me mennään ihan samaa reittiä takaisin täysin, mitä me ollaan tultu tonnekin. Eli nyt tulee ruskea ovi, me ollaan nyt se siinä lähellä. Me tapettiin varapresidentti tonne huoneeseen oikealle. Mennään tänne. Huoneen vähän vasemmalle päin, hetkinen, täältä vasemmalta ovesta. Taaskin portaita alas ja nytten taitaa ihan yksinkertaisesti olla, että seurataan tätä käytävää vaan, niin me päästään takaisin sinne, mistä me alun perin tultiin. Eli tuplaovet, nyt on pidempi käytävä. Ja toiset ovet, ja kolmannet ovet, ja neljännet ovet. Ja sitten mennään nytten näistä metallinpaljastimista lävitte. Come on, ei, se teette nyt. Ovi kiinni. Napataan meidän suku. Napataan meidän puku takaisin ovesta ulos. Itse asiassa ei mennäkään ihan vielä. Olisikohan täällä... Löytäisinköhän mä salkkua jostain. En vissiin löydä. No, sama se. Käydään tekee yksi semmonen pieni homma vielä. Pistetään tota pojille pikku ylläripaketti tulee tosta. Eikö se oikeasti mene tosta läpi? Ei vissi. No, ei se mitään. Nauttikaa pojat teidän paketista. Se on teidän. Hitman. Ja nyt kun ollaan tapettu, niin nyt palataan takaisin äskeiseen pisteen. Mene pois. Palataan takaisin äskeiseen pisteeseen ja hoidetaan tämän kunnialla loppu. Eli tosiaan kun ollaan noudettu meidän puku takaisin, niin me yksinkertaisesti kävellään kuin pomo. Tuolta ovista ulos takaisin tänne pihalle, mistä me tultiin. Mennään tänne portille, missä meillä on escape-piste. Ja nyt katsotaan lopputulos. Bodies found 1. Musta tuntuu, että ei tullut saalentaassa sinne. Katsotaas. Tuli itseasiassa, tuli saalentaassa, noni. Eli siinä oli tehtävä Amendment XXV, mikä onkaan, en muista nimeä. Tää on valitettavasti
viimeinen kunnon Hitman Bloodmanin tehtävä. Ja tota... Niin, valitettavasti Bloodman on ollut ehkä lempisarja mulle tehdä. Se on aina yhtä hauskaa, siinä on pikkasen editoitavaa, mutta ei liikaa. Mutta tää oli viimeinen kunnon tehtävä. Toivottavasti nautitte videosta oikein paljon. Muistakaa jättää kommenttia, likeä ja kaikkea muuta sälää. Mitä ikinä tykkäättekään. Mun nimi on Leinonen ja katsellaan seuraavassa videossa. Morjes!